tarina kertoo miehestä, joka haluaa toiset voittaa. Miehestä, joka odottaa huomiota ja kunniaa. Tämä tarina kertoo miehestä, joka yrittää toista tavoittaa. Tämä tarina kertoo miehestä, jota toinen ihminen pelottaa. Tämä tarina kertoo pojasta, joka tunteita ilmaista ei saa sitä pienestä pojasta, jota ei kotona osattu koskettaa. Tämä tarina kertoo miehestä, joka itsensä kovettaa. Tämä tarina kertoo vallasta, johon hän itsensä oikeuttaa. Tämä tarina on yksi niistä tuhansista kohtaloista, joissa ihminen ei osaa rakastaa itseä eikä toista.